Moikka ja tervetuloa uuden videon pariin. Tää on vähän erilaisempi video kuin yleensä. Eli tässä seurataan vähän pidemmältä ajalta Poppanan paranemista ja tätä kastrointioperaatiota. Eli tänään on 9.1. torstai ja huomenna meillä on siis kastraatioaika. Mutta ajattelin nyt aloittaa tän jo tästä edellisestä illasta. Eli mennään tonne Johanna Rauliolle Vantaalle leikkauttamaan tää Poppana. No niin, nyt on siis leikkauspäivän aamu, eli 10. päivä ensimmäistä. Ja mä alan kohta siivoa tätä Poppanan häkkiä ja sitten mä vähän rajaan tätä, että tää on aavistuksen verran pienempi tässä alkutoipumisaikana. Tästä häkistä tuli nyt näinkin yksinkertainen, että on sit helppo siivota tää joka päivä. Tää on noin metri kertaa 80. Tää on just hyvä tähän toipumiseen. Ja heinät on tosiaan tossa. Boksi on nyt laitettu valmiiksi, eli tuo pohjalla on puupellettiä ja sitten siellä on yksi pyyhe. Ja sitten tässä on tää tämmönen fleese ja sitten mä laitan vielä tuoreita ja sitten on heinäpallo. Mä laitoin tänne vielä tämmöseen, minkä sisälle Poppana voi mennä ja sitten mä laitoin vielä yhden pyyhkeen. Tosiaan vähän aikaa sitten saavuttiin kotiin. Leikkauksesta on nyt jo useampi tunti, joten Poppana on jo ihan täysin herännyt ja näin se voi ihan rauhakseen syödä täällä. Ja se on tämmönen nyt, niin siis se on nyt ollut ihan oma itsensä, se on tossa syönyt heinää ja sitten laitettiin sille vähän tilliä, mistä se tykkää tosi paljon, niin ruokaan kelvannut. Vähän se vie niinku, kun se kävelee, niin se vähän kävelee tolleen varovaisesti, että varmaan sattuu, mutta sillä on siis nyt sitä kipulääkettä annettu illalla, sille annetaan vielä sitten toisen kerran tänään. Ja sai myös siellä lääkärissä antibioottia, mutta sitä ei saatu nyt erikseen, että jos toi ei tulehdu, niin sitten ei tarvitse ollenkaan antibioottia. Nyt on jo seuraava päivä. En eilen jaksanut kauheasti kuvata, mutta nyt voisin vähän kertoa meidän eilisestä päivästä tarkemmin. Tosiaan siis meidän aika alkoi 12.30 ja siihen eka kuului rauhoitus, nukutus ja sitten se leikkaus ja sitten herääminen. Ja me oltiin sitten hakemassa siinä parin tunnin päästä Poppanaa, eli noin 2:30 aikaan. Poppana oli jo silloin aika hyvin hereillä, mutta sitten me pakattiin se lämpimästi tuonne kuljetusboksiin, laittiin sen ympärille paljon kaikkea lämmintä, ettei se sitten matkan aikana kylmety ja muutenkin kun ruumiin lämpö laskee leikkauksessa, niin ettei sille sitten tule vilu. Ja siinä automatkan aikana se ei paljon ole mitään niin kuin hirveästi syönyt. Kyllä se vähän söi, mutta se oli vähän semmonen, että vähän niin kuin stressaantunut, että huomasi, että se oli vähän ihmeessä, että mitä oli tapahtunut. Ja tosiaan siellä eläinlääkärissä se sai sitä kipulääkettä ja sitten antibioottia. Ja sitten kun me tultiin kotiin ja mä laitoin sen tähän se häkkiin, niin sitten se tässä ihan iloisesti söi tuoreita ja sitten heinää ja sitten mä annoin sille vähän vadelmanlehtiä ja joi myös jonkin verran. Ja siinä se ilta menikin sitten ihan hyvin. Illalla mä annoin sitä kipulääkettä vielä, eli sitä kipulääkettä annetaan 3 päivän ajan 0,3 milliä aamuin illoin ja sitten tarvittaessa, jos sitä tarvii jatkaa, niin sitten siitä vielä, jos se näyttää kipua, niin sitten antaa. Mutta tosiaan eilen illalla siis annoin sen kipulääkkeen ja nyt on antamassa tämän aamulääkkeen juuri tässä. Ja mä yhden kerran yöllä tuossa heräsin katsomaan, että kaikki oli ok ja kaikki oli tosi ok ja Poppana oli ihan hyvävointisen näköinen. Ihan vaan sen takia, että jos se olisi mennyt huonompaan, niin sitten jos se olisi mennyt heti alkuillasta, niin sitten aamulla se olisi voinut olla jo myöhäistä, niin sen takia heräsin sitten siinä yöllä. Mutta ensi yönä varmaan enää herää, jos se on nyt tämän päivän
ihan ok, että ei ole mitään erikoista. Mutta tosiaan joo, aina nyt sen kipulääkkeen silleen sitten siivoon tänään tän häkin siivoon tän nyt joka päivä, että olisi mahdollisimman puhtaat oltavat, ettei sitten olisi mitään ylimääräisiä riskejä siihen tulehdukselle. Ja oli tosi hyvää jälkeä tehty siellä eläinlääkärissä, että tosi siisti oli leikkaushaava ja hyvin oli tikattu ja näin poispäin. Tosiaan mä sain muutamia vinkkejä yhdeltä toiselta tyypiltä tähän marsunkastroinnin jälkeiseen hoitoon. Ja siihen kuuluu esimerkiksi sitten tupla C-vitamiini, niin on antanut tätä jauhetta, tai nyt vähän putoili tähän ohi. Mutta siis siinä oli nyt tuoreiden päällä myös niin lisänä C-vitamiinijauhetta. Mutta joo, tämmöistä kuuluu nyt. Nyt onkin jo sitten maanantai ja tänään on ensimmäinen kokonaan kipulääkeetön päivä. Ja Poppana on voinut itse asiassa tosi hyvin nyt tässä koko ajan. Ja sillä ei oikeastaan enää ole yhtään mitään turvotusta. Tai se ei näytä mitenkään aristavan kävellessään tai mitään. Ja se on ollut ihan hyvävointinen. Tosiaan se on ollut aika väsynyt, että se on nukkunut yleensä päätuoheinissä ja samalla vähän mussutellut niitä, mutta eipä siinä oikeastaan muuten mitään erikoista. Nyt on kulunut noin 1,5 viikkoa leikkauksesta ja mä avasin tän häkin sen väliseinän tästä, niin tää on nyt taas tämmönen iso. Ja Poppana on voinut tähän asti ihan tosi hyvin ja kaikki on sujunut niinku tosi mallikkaasti, onneksi. Nyt on kulunut jo noin 2,5 viikkoa leikkauksesta ja Poppana voi tosi hyvin ja leikkaushaava on täysin parantunut eikä mitään turvotusta TMS. Ja tästä sitten muutamien viikkojen päästä pääsen yhdistämään Poppanan tyttöjen kanssa. Kiitos kun katsoit tämän videon ja nähdään seuraavassa videossa. Moikka!